Hei, minun nimeni on Satu Langenberg ja esittelen nyt tässä yritykseni Empariuksen tuottamat Huolivec-palvelut. Niitä on kaksi erilaista, eli Huolivec 24/7 ja Huolivec muutosvalmennus. Nämä molemmat toteutuvat täysin etänä. Ne ovat ratkaisu- ja voimavarakeskeisiä ennaltaehkäisevän tason palveluita lapsiperheille, joilla on haasteita raha-asioiden hoitoon, parisuhteeseen tai oman jaksamiseen liittyen. Tämä Huolivec 24/7 palvelu pitää sisällään lyhyitä videoita, joilla vastataan teidän osallistujien etukäteen esittämiin kysymyksiin. Lisäksi siellä on kuvapankki, jossa on kymmeniä erilaisia kuvia, joita voit ladata kännykkääsi tukemaan muutosta, jota haluat saavuttaa. Eli nämä auttavat sinua ottamaan niitä uusia toimintatapoja osaksi arkeasi. Lisäksi jos haluat, voit tilata sähköpostiisi kannustavia ja tsemppaavia sähköpostiviestejä. Ja nimen sen mukaisesti tämä palvelu on saatavilla silloin, kun sä tarvitset. Ja tämä on täysin tietoturvallinen. Eli osallistujat täällä eivät näe toinen toisiaan. Palvelussa ei ole mitään semmoisia tehtäviä, joita pitäisi lähettää sinne, tai mitään tekstikenttiä, joihin kirjoittaisit mitään tietoa itsestäsi. Tämä on täysin tietoturvallinen palvelu. Emme myöskään kerää osallistujista esimerkiksi henkilötunnuksia. No, tässä on muutamia asiakaspalautteita, joita olen saanut. Tässä sanotaan, että sivusto on yksinkertainen ja selkeä, niin että sitä jaksaa lukea ja siihen jaksaa keskittyä. Ja sieltä on saatu hyviä yksinkertaisia ohjeita, joita voi oikeasti pistää käytäntöön. Ja videot ovat selkeät ja hyvin mielenjäävät, kun ovat sopivan pituisia. Eli ne ovat tarpeeksi lyhyitä. Ja siellä ei tule mitenkään liikaa asioita, että jokaisesta aihealueesta on aina muutama asia kerrallaan. Ja silloin on helpompi ottaa arjessa myös käyttöön. No, muutosvalmennuspalvelu sisältää aina tämän Huolivec 24/7 palvelun. Lisäksi perheeni saa muutosvalmentajan, joka tukee, kannustaa ja auttaa voittamaan eteen tulevia esteitä ja saavuttamaan niitä tavoitteita, joita olette asettaneet, eli niitä muutoksia, joita haluatte arkeenne saada. Muutosvalmentaja soittaa teille 1-4 kertaa kuukaudessa, eli siis tarvittaessa vaikka joka viikko 6 kuukauden ajan. Ja tämä on täysin tietoturvallinen palvelu. Eli näistä soitoistakaan ei tehdä mitään henkilöön liittyviä kirjauksia meidän järjestelmiimme. Ja niin kuin sanottu, tästäkään ei mitään henkilötunnuksia kerätä ja edes nimeä ei tarvitse kertoa, jos ei halua. Ja tosiaan puhelimitse ollaan asiakkaaseen yhteydessä. Jos nyt kiinnostuit näistä Huolivec-palveluista ja haluaisit saada perheellesi tai itsellesi sellaisen, niin ole yhteydessä omaan neuvolaan, sosiaalipalvelutyöntekijään tai terveyskeskukseen. Eli julkiselta puolelta voit pyytää näitä palveluita. Sitten sinun täytyy antaa heille tietysti lupa luovuttaa tietoja yritykselleni, eli puhelinnumero tai sähköpostiosoite. Jos haluat osallistua ensiksi vain Huolivec 24/7 palveluun, niin esimerkiksi sähköpostiosoite riittää, ja sen ei tarvitse olla mikään, missä olisi sinun oma nimesi, vaan mikä tahansa sähköposti, jota käytät, niin sopii.